Liikö se perkele jokinästi, saa olla pikkuja pyysiin työtämään. Pitkä bisse niin nopeasti, kun pystyy vetämään. Tämä oli toive, en itse halua tehdä. Niin, tämä on mun toive. Ja antaa mennä vaan, kun on valmis. Ei jumalauta, ei kauaa mieti, voi vittu. Joo, mutta kyllä ne oikein elämät lähdet tekee vielä nopeampaa. Vittu, 10 punnelta, ei saatana, tää on liian vaikeeta. Elikkä haaste alkaa nyt. 1, 2. 7, 8, 9, 10. Ja niin on vaan. Perkele. Ihan pieni laraus jäi. No niin, turboleuka. Se on ne kaksi mitä lausui ja tästä lähtee. Isä meidän joka taas pyhitä tulko sinun nimesi, tulko sinun valtakunnan, sinun tahto, kun sinun tahtoisi myös maan päällä, niin kuin taivaan sanomme, että tänä päivänä me joka penälle leipää, me annamme meille syntymme anteeksi, niin kuin menkää anteeksi, vaan niille, jotka me ei ostaa rikkoja, vaikka saadaan meidät Jeesuksen vapaasta meidät pahasta. Siis sinun valtakunnan voimaa, kun ei ole kaikkesi, minä olisiko Jumalan isä, kaikki valtaisen taivaan ja alueen, ja Jeesuksen Kristuksen Jumalan ainoa poika, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä syntyi, niin etsi Marjasta antoi, kärsikö kontiuskin pilotuksen aikaan, ristiin oltiin kuoli ja kuoli ja haudattiin ja astui kuolemaan, nousi kolmannesta päivästä kuolleista, astui yhdessä taivasiin, istui Jumalan isän kaikki valtion oikealla puolella, on sieltä tuleva tuomittaja ja tuo meitä. Vittu! Oletko valmis? En. Hyvä. Aloitetaan silti. Ylivoimainen voitto. 1, 2, 3. Perkele. Tässä on mulla ihan vitun kylmää olutta. Ja mä olen piilottanut tänne haulun Pikachu pehmolelu. Nyt sun tehtävä on löytää se, kun tää tuoppi on tyhjä. Aha, Pikachu pehmolelu. Ei vittu mulle. Tälle viikon autossa tälle tallipaperilla on ollut on aika hankala vetää nopeasti. Tämä laakeri tästä on 4-asteisena. Pikachu pehmonen.
Joo, ei mitään sauma. Et löytänyt mun pikaskorilla. Voi voi. Ja jälleen kerran mä voitin Jani. Juu. Mikari Herakreen 10. tehtävä. Sikaria. Kerri Karjan noutaminen. Mikä oli Raun nimi pienessä merenneidossa? Ja Sebastian. Mikä on Mass Effectin päähenkilön sukunimi? Chief. Sepan. Mitkä ovat kolme pääväriä? Punainen, vihreä. Ei, punainen siinä keltainen. Joo. Mikä on Suomen kansalliseepos? Kalevala. Kumpi on nopein kavere? HDDD vai SSDD? SSDD. Kuka on Serlokin alkkivihollinen? Totti Moriarty. Mikä on sekä eläin ja koodikieli? Jopa. Delfiini. Mistä tapasta alkoi ensimmäinen maailmansota? Sarajevo laukaus. Mikä ollut on laake? Vaalea. Pohjana ollut. Mitä on se vaaleakin ollut? Kolme sekuntia, noin. Kaksi pilkku 7 sekuntia, Jani voitti. Ei vittu voi olla puuta. Ai! Ai!